Hei, tervetuloa Young Creators-projektin Blender-ohjevideoon. Tästä videosta löydät ohjeet oman tulostettavan 3D-mallin luomiseen. Projektin tiedostot ja mallit ovat vain opetus- ja harrastuskäyttöön. Lähteet malleille galleriassa ovat BlenderKit ja tiimin omat luomukset. Osa 1. Blenderin asennus. Lataa Blenderin asennusohjelma. Linkki Google-kansioon löytyy videon kuvauksesta. Jos tämä versio ei ole yhteen sopiva tietokoneesi kanssa, voit ladata uusimman Blenderin version ilmaiseksi osoitteesta blender.org. Noudata asennusohjelman ohjeita päästäksesi eteenpäin. Osa 2. Lataa simple.blend. Aloitamme yksinkertaisemmalla pienemmällä gallerialla malleja. Lataa simple.blend ja avaa se. Tämä käynnistää Blenderin ja avaa tiedoston ohjelman sisällä. Osa 3. Navigointi. Uudelle käyttäjälle Blenderin sisällä navigointi voi olla hämmentävää, mutta älä luovuta liian helposti. Opit kyllä, miten se onnistuu. Hiiren keskinäppäimellä pystyt kääntelemään kameraa ja shiftillä ja keskinäppäimellä voit liikkua ympäriinsä. Eli siis painamalla shiftin pohjaan ja keskinäppäimen pohjaan ja sitten liikuttelemalla hiirtä. Tässä kohtaa voi olla viisasta laittaa video paussille hetkeksi ja kokeilla, että miten noi kontrollit oikein toimii. Osa 4. Esineiden liikuttelu. Nappaa kiinni mistä tahansa esineestä valitsemalla se vasemmalla hiiren näppäimellä ja painamalla sen jälkeen G, kuin englanninkielinen sana grab. Vasen hiiren näppäin asettaa leijuvan esineen uuteen paikkaan ja oikea palauttaa sen alkuperäiselle paikalleen. R-näppäin pyörittelee ja kääntelee esineitä, kuin englanninkielellä sana rotate. Vasen hiiri vahvistaa pyöräytyksen ja oikea palauttaa sen alkuperäiseen asentoon. S suurentaa ja pienentää esineitä. Englanninkielellä sana scale. Vasen vahvistaa, oikea palauttaa. Liikuttaaksesi esinettä vain vasemmalle ja oikealle, valitse esine, paina G napataksesi siitä kiinni ja sen jälkeen X. Tämä lukitsee liikkeen X-akselille. Sama toimii Y- ja Z-akseleille. G nappaa esineestä kiinni, sen jälkeen X, Y tai Z, riippuen mihin suuntaan haluat esinettä liikuttaa. X, Y ja Z toimivat myös esineiden kääntämiseen R ja suurentamiseen S. Kokeile mitä saat aikaan eri yhdistelmillä. Osa 5. Kokonaisuus. Koita yhdistää kasa esineitä yhdeksi kokonaisuudeksi näillä työkaluilla. G, R ja S. Liikkeen lukitseminen X, Y ja Z-akseleille tulee olemaan hyödyksi tässä kohtaa. Muista katsella luomustasi eri puolilta liikuttelemalla näkymää keskinäppäimellä ja Shift-keskinäppäimellä, että näet sen eri puolilta. Osa 6. Osien valitseminen tulostusta varten. Vasen hiiren näppäin valitsee esineen ja sen jälkeen Shift-vasen valitsee lisää esineitä. Valitse kaikki esineet, jotka muodostavat luomuksesi. Osa 7. Vieminen eli export tulostusta varten. Saadaksesi vietyä esineet tiedostoon, jonka voit laittaa 3D-tulostusohjelmaan esim. Kuraan, valitse ylävasemmasta valikosta File ja Export. Tiedostomuodoksi valitse STL. Uusi ikkuna aukeaa ja pääset nimeämään tiedostosi. Yläoikealla on tärkeä rastittava ruutu Selected Only. Rastittamalla tämän ruudun kerrot Blenderille, että vain valitut esineet viedään tulostustiedostoon, ei koko galleriaa. Kun olet laittanut rastin ruutuun, iso sininen Export STL-nappi luo tulostettavan tiedoston. Olet nyt päässyt ohjevideon loppuun. .stl-tiedosto on valmis ladattavaksi tulostusohjelmaan. Jos tietokoneessasi on tarpeeksi muistia, kokeile myös All.blend-tiedostoa, joka sisältää paljon suuremman määrän malleja ja osia tulostettavaksi.